Oikein hyvää uuden vuoden päivää ja aivan mahtavaa uutta vuotta kaikille. Mä tuossa keväämällä hommasin tämän Powerboat veneen ja vähän lupailin, että jonkunnäköistä pientä esittelyä tulisi tiloista, mutta on vähän jäänyt ja nyt mä sitten on täällä varastolla hallissa vähän puunailevassa. Niin tässä tämmöisen pikaisen pienen esittelyn nyt Powerboat 520 DC:stä tekis. Jos nyt vaikka aloittaa tästä keulasta, niin tässä on tosiaan tämmönen yksi iso heittotaso. Tosi hyvin käytetty kaikki sentit hyväksi. Et tila on aivan mainiosti kahdellekin touhuta tässä yhtä aikaa ja virpoa. Tässä on tosiaan yksi tai kaksi luukkua, mutta siinä on yksi iso säilytyspaikka tavaroille. Keulilla on 24-volttinen Minkotan Terrova. Uusi keulakone ollut kyllä tosi hyvä. Sitten siinä on jalkapedaali, mitä mä välillä yksinäni sitten käytän. On kyllä. Ja tossa on sitten sumppu. Sitten jos vähän kurkistaa noihin luukkuihin, niin tässä on tosiaan kiertovesi sumppu. Jatkuu molempiin suuntiin tommonen 30 senttiä varmaan, niin menee ihan koukaskin hauki. Jos on tarpeen ottaa isompia. Tai sitten vaikka kilokaupalla ahvenia. Ja iso kuhakin menee tietenkin. Siinä on se sumppu tosiaan. Sitten tässä on tää etusäilytystila, mikä on kans ruhtinaallisen kokoinen. Mulla on se nyt köysiä ja milloin mitäkin asiakkaiden reppuja ja kasseja mahtuu hyvin sinne. Näin edespäin. Sitten tosiaan leveä ja hyvin suojaava pulpetti. Noin on lasia ja niinpä mäkin olen pystynyt ne sen takia tummentaa. Se ei tuossa muovissa oikein välttämättä niin hyvin toimi. Kun avataan luukut, niin näyttää tolta ja sitten voidaan astua tänne takatilaan. Sitten ollaan täällä veneen takaosassa, missä on myös ihan mahtavat tilat touhuta. Tänne mahtuu loput 3 aivan loistavasti. Yleensä asiakkaat on 4 ja minä sitten touhun tuossa alueella enemmän. Täältä näyttää pulpetti täältä. Täällä on myös kaiken maailman hyviä säilytystiloja, tonne mahtuu vaikka mitä, sekin jatkuu tonne. Näiden pulpettien alle mahtuu yllättävän paljon kamaa. Ne jatkuu niin pitkälle tonne myös. Tältä näyttää. Istumapaikkoja. Tässä on sitten mun veneen virrat, keulakoneen litiumia, perus AGM tuohon perämoottoriin ja luotaimeen. Siihen tulee soliksi kiinni. Sitten ei muuta kuin hanaa. Tuosta nousee tosiaan 3 penkkiä vielä asiakkaille hyvin. Istumapaikkoja. Sitten nämä nousee täältä ylös. Ja siellä on penkki alla sitten koko leveä säilytystila vielä. Tosiaan penkit taittuu myös tolleen. Niin ei ole sitten edes kun touhuu. Mä oon tänne vähän ruuvallu lisää tämmöisiä säilytyspaikkoja. Tässä täällä hakkaraisessa ainoja näyttäisi olevan. Tonne saa vähän tavaroita. Sitten täällä on tosiaan molemmin puoli tämmöiset, mihin saa
2 vapaa. 9-jalkaiset mahtuu näihin molempiin. Täällä on sitten kuskin puoli. Sieltä löytyy päävirtakatkaisija. Siellä onkin yksi ottipeli näköjään oottelemassa. Mutta mä nyt on saanut noihin 2 jokaiseen reikään. Kun pitää vapapusseja, niin ne sujahtaa tonne kyllä. Sitten tosiaan vielä on tommonen yksi melkein veneelevyinen. Niin nyt menee noin 25 uistinrasiaa, että mä oon niitä pitänyt tuolla. Ne siellä ei oo. Sitten tää tosiaan pääsee tän lukukat vielä tonne käsiksi. Tarvii vaihella pilssipumppua tai jotain muuta. Sieltä pääsee sitten sinne ja tosta menee petrolit sisään ja näin edespäin. 130 jammu on ollut aivan riittävä tähän. Ei oo tarvinnut vielä kyntää ihan hirveesti. Mut näin. Tossa on tosiaan vielä yksi säilytyspaikka. Mut oikein hyvä uutta vuotta ja jatketaan tästä.